Mä halusin nyt kertoa teille mun kuulumisia. Ja viime viikko ja sitä viime viikko on ollut tähän mennessä kaikista rankimmat viikot mulle täällä. Mä elän mun normaalia arkea täällä, käyn koulussa ja ei se ole se syy, miksi se on ollut vaikeaa, vaan siksi, että mä oon tajunnut sen, että mun pitää pärjätä yksin. Ja mun pitää opetella pärjäämään yksin, koska täällä ei ole ketään Suomesta mun kanssa, ketään mun ystävää tai mun perheenjäsentä. Ja tällä hetkellä mulla ei ole vielä niin läheisiä ihmissuhteita täällä. Niin välillä mun pitää vaan pärjätä yksin. Mä oon tosi sosiaalinen ihminen ja mä kaipaan tosi paljon ihmisiä mun ympärille, jotka välittää musta ja osoittaa mulle, että ne välittää musta. Ja mulla on ollut yksinäistä, koska vaikka mun ympärillä on paljon ihmisiä täällä, niin me ei jaeta yhteistä kieltä ja ne ei vielä tunne mua hyvin ja mä vielä tunnen niitä hyvin. Ja me ei vielä olla jaettu meidän ajatuksia tai tunteita hirveästi. Välillä mä oon tullut kotiin ja mä oon itkenyt, että musta tuntuu, ettei kukaan rakasta mua täällä. Ja mä tiedän, ettei se ole totta. Sitten mä muistutan itselleni, että totta kai rakastaa. Vaikka ne ei vielä tunne mua, niin ei se siitä tarkoita sitä. Mutta mulla on ollut tosi ikävä mun ystäviä ja mun perhettä. Mulla on tosi ikävä mun pieniä sisaruksia ja mun isoja sisaruksia ja mun vanhempia. Ja sitä tapaa, miten Suomessa mä sain mun ystävät halas mua paljon ja kyseli mun kuulumisia ja jakoi heidän ajatuksia ja mä jaoin mun ajatuksia ja tunteita niille. Ja mä ikävöin tosi paljon sitä henkistä yhteyttä, mikä mulla on kaikki mun suomalaisiin ystäviin ja ihmisiin. Mä tiedän, että tää olo tulee helpottumaan ja etten mä oon yksin tän kanssa. Ja mä oon puhunut tästä mun perheelle täällä ja mun ystäville ja ne ymmärtää tosi hyvin. Mutta silti välillä on vielä vaikeeta. Ja mä oon myös tosi ylpeä itsestäni, kuinka reipas mä oon ollut ja kuinka hyvin mä oon pärjännyt. Ja mä en haluaisi mennä kotiin ja mä en kadu sitä, että mä tulin. Mutta nyt on ollut vaikeeta, mutta tääkin tulee helpottua. Välillä tosi kuormittavaa mulle, koska mä en ole tottunut niin suuriin mielialan vaihteluihin, niin siihen on pitänyt myös totutella. Ja mä halusin nyt kertoa rehellisesti tästä, koska mä kuvaan kaikkia hienoja videoita vaikka mun Instagramiin ja tännekin kaikkia hienoja maisumia ja ystävistä ja kaikista jutuista, mitä mä teen. Kaikki näyttää niin upealta, mutta mä oon tajunnut sen, että ihan sama kuinka hienossa paikassa sä oot, niin kuin ihan unelmapaikassa tekemässä ihan sairaan siistejä juttuja, niin jos sulla on yksinäinen olo, jos sulla tuntuu niin kun sun sisällä tyhjältä tai yksinäiseltä, niin se on oikeasti se, mikä merkitsee eniten, koska sun pitää tuntea sun olla rakastetuksi ja hyväksi ja sulla pitää olla hyvä olla sunkaan ja sun pitää nauttia omasta seurasta ja rakastaa itseäsi. Ja mä oon tajunnut sen ja mä haluan joka päivä
opetella enemmän ja enemmän rakastaa Silvaa ja nauttia omasta seurasta ja kasvaa ja vahvistua tämän vuoden aikana. Ja vuoden päästä mä oon varmasti paljon vahvempi. Ja mä tuun oppimaan niin paljon. You're a part-time lover and a full-time friend. The monkey on your back is the latest trend. I don't see what anyone can see. Siis toi lenkki oli ihan sairaan rankka. Mä oikeesti melkein kuolin, siis mä juoksin niin kovaa. Mä kävin heti suihkussa ja mä vaihdoin puhtaat vaatteet ja nyt mä meen Churaralle iltapalalle. Here is the church and here is the steeple. We sure are cute for two ugly people. Hei! I don't see what anyone can see in anyone else but The pebbles forgive me, the trees forgive me. So why can't you forgive me? I don't see Mä what opiskelen anyone can japania, see teen in mulle anyone else. teetä ja sitten kirjoitan päiväkirjaan ja luen ehkä kirjaa. my MP3 DVD rumble pack guitar. I don't see what anyone can see in anyone else but Up, up, down, down, left, right, be a start. Just because we use cheats doesn't mean we're not smart. I don't see what anyone can see in anyone else but You are always trying to keep it real. I'm in love with how you feel. I don't see what anyone can see in anyone else. Tänään mä aion juosta niin kuin ylämäkeä. Eli mä juoksen 2 minuuttia ylämäkeä, sit mä hölkkään alas, sit 2 minuuttia ylämäkeä ja niinku 8 kertaa. My name is Adam, I'm your biggest fan. I don't see what anyone can see in anyone else but squinched up your face and did a dance. Okei, mulla on 2 ilouutista teille, joista mä oon tosi innoissaan. Ja toinen. Mun äiti osti tällaista jääkahvia. Eli nää on semmosia pikkupusseja, mitkä laitetaan vesipulloon, sitten täytetään vedellä, laitetaan jääkaappiin, niin tulee jääkahvia. Mä laitoin tän jääkaappiin joskus yli tunti sitten. Ja nyt mulla on näin paljon tätä kahvia, niin mä aion maistaa tätä. Mä löysin kauramaitoa. Joten tänään on tosi sateinen päivä, joka on tosi kiva, koska täällä on vähän viileämpi. Silleen mukavan lämmin. Ja mä tulin just koulusta. Ja oikeastaan mä oon ollut tänään vähän surullinen, koska mulla on ikävä mun suomalaisia kavereita ja mun perhettä. Mä haluaisin niinku vaan jonkun, ketä mä voisin halata. Mä tarvisin niinku halin. Kyllä mä niinku oon halannut mun kavereita, mut niinku mä oon Japanissa. Tää on ihan sikasiistiä ja täällä on tosi kaunista ja
tää on niinku ihan unelmaa, niin en mä nyt vois silleen tästä valittaa, enkä mä valitakaan. Mut silleen tällä hetkellä mulla vaan on vähän silleen haikea fiilis. Noin pilvet on ihan sikahienon näköisiä. Katsokaa. Mut huomenna on perjantai ja sitten on viikonloppu ja viikonloppuna mä saan levähtää, joka on tosi hyvä. Ja mä aion kysyä viikonloppuna jotain kaveria näkee. Niin ehkä mä voisin vähän jakaa mun ajatuksia niitten kanssa, niin se voisi helpottaa. Musta tuntui niinku, että mä oon niinku epäonnistunut jotenkin. Koska mä oletin, että ei mulla tuu niinku missään vaiheessa ikävä niinku Suomea tai kavereita. Tai siis kyllä mä tiesin, että mulla tulee ikävä, mutta sillä jotenkin mulla oli pettynyt fiilis siihen että niinku näinkin nopeasti mä jo niinku mulla tulee tällainen fiilis, että mä niinku ikävöin Suomea, Suomen asioita ja mun niinku elämää Suomessa. Että mä olin niin iloinen, kun mä muistin, että Aada antoi mulle mukaan muumiteetä ja sitten kun mä löysin kaupasta kauramaitoa, niin ne tuntui silleen turvallisilta suomalaisilta jutuilta, niinku kodikkailta. Niin mua jotenkin nolotti myöntää se, että mua niinku koti-ikävä. Mä en tiedä miksi mä nolotti se. Mut ei se on noloa, se on ihan sikanormaalia, niin mä nyt puhun tästä. Mä vaan puhun nyt itselleni, että se ei haittaa. Mä vaan silleen niinku, että mä oon niin reipas, niin ei mulla tuu ikävä, mut silleen totta kai mullakin tulee ikävä, eikä siinä oo mitään pahaa. Suunnitelmissa on juoda kahvia. Tää tänään kirjoittaa mun sellainen vaihtoraportti, että miten mulla on mennyt mun eka kuukausi ja onks mitään ongelmia tullut ja kaikkea sellaista, miten mä oon viihtynyt. Niin mä teen nyt sen eka. Mut mä kävin juoksulenkillä sateessa ja se oli niin kiva. Siis oikeesti se oli niin tunnelmallista vaan juosta siellä niin kuin keskellä sadetta. Ja sit kun se ilma oli kuitenkin niin lämmin, niin se oli ihan parasta, jos kuuntelin kuulokkeista musiikkia, niin se oli ihan sika niin kuin. Se oli niin kivaa. Hyvää huomenta. Nyt on lauantai ja kello on 10:30. Mä en enää tiedä mitä tapahtui, mutta se kolahti niin, tuskin löydän kotiin. Vaikka sieltä kaikki alkoi kun me väsähdettiin siihen karuselliin, jossa kadotettiin niin ikään tyyli, että suunta kun taas sekannuttiin joka ikiseen Tivolin laitteeseen. Ja silloin tiesin, että ei tästä ole elokuvaksi, niin mä muotoilin tän pieneksi laulelmaksi.
Nyt on maanantai ja mulla oli sellainen fiilis, että mä haluan nyt tehdä jotain. Kun mä pääsin koulusta ja mä en taaskaan jäänyt klubiin, niin mä nyt päätin lähteä yksin ostaa mulle kahvia tai matchaa. Mä ehkä voisin tehdä challenge ja maistaa matchaa, koska mä en oo maistanut sitä kunnolla kertaakaan. Säkin tiesit, ettei saatais mennä sinne, minne mentiin aina uudestaan. Katsomaan, kun talot palaa ja kaupunki tulvii taas. Istutaan kirkon portailla ja palvotaan tuhoa. Odotetaan jotakuta Jumalan kaltaista, joka kuiskaisi vain hiljaa, että mihin suuntaan. Mihin suuntaan? Älä menetä toivoais, usko pois sun toivosi on täällä ainoa, johon minä ripustan mun mielen maiseman. Ja sen horisontin kohdalla on jo tummia juovia. Sä annat rohkeutta mennä sinne katsomaan, alas maailman reunalta. Maailman reunalta. Viet mut katsomaan valoon, jonka ympäriltä toiset valot katoo. Ennen luulin, että rakennamme veneen, jolla hiljaa seilattaisiin pois. Mut ei me päästä pois valoon, joka ympäriltä toiset valot katoo. Ennen luulin, että joku täältä hakee jotain lohdullista siinä on. Ei me päästä pois. En keksi yhtäkään syytä, miksei jäätäis tähän ihmettelemään, kuinka oudosti nuo katuvalot täällä välkkyvät. En jaksa enää kehitellä pakoreittejä. Nyt mulla on mun jääkahvi, siis tää on ihan mahtava. Tää on niin kuin large, jätti jääkahvi. Yeah. On niin iloinen. Ja siis se myyjä oli ihan sairaan kiltti, se auttoi mua ja se kehui mun asua. Se sanoi, että mä näytän Taylor Swiftiltä. Joo, se oli tosi ihana ja sit tuolla kaupassa oli tosi cool tyttö. Nyt mä kävelen takas kotiin. Mulla on puoli tuntia aikaa kävellä takas, koska sit meillä on iltapala. Niin mulla on oikeastaan silleen vähän kiire. Ja mä en sen takia mennyt kahvilaan, koska mulla tuli vähän kiire, koska mä kävelin kaikkialle ja kuvailin näitä videoita ja kuuntelin musiikkia ja olin aika hidas. Niin mä en mennyt kahvilaan, vaan mä otin tän niinku perusruokamarketista, missä on kahvikone. Makutesti. Tää on ihan sika hyvää. Nam! Mä aion mennä tonne uudestaan. Hii, mä oon niin iloinen. I know. Huono on se, että mä en oikein pysty kävellä samalla kun mä juon, koska siis tää oli koditon, koska tää vaan niin kun oli tossa
tolpalla. Ja se tarvitsee kodin, koska ei tuollaista pikku söpeliiniä voi jättää yksin mihinkään tolppaan. Joten mulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin adoptoida se. Ja nyt se on adoptoitu. Sinun vierelläsi saan täällä enää henkeä, kun kohta hautausmaatkin hukkuvat ja peittyvät. Hukkuvat ja peittyvät. Viet mut katsomaan valoon, jonka ympäriltä Me niin kuin aina syödään kulollinen riisiä joka aterialla, niin mä oon alkanut laittaa tällaisia maustepusseja tähän päälle. Niin taas 100 kertaa parempaa siis. Tää on ihan sika hyvää tää mauste. Mun pitää ostaa näitä sit Suomeen kun mä lähden. Fridalle pikkusieni. Mutta on ollut niin paljon kaikkea tässä ja mä oon kuvannut tätä parin viikon aikana. 2 tai ylikin. Joten totta kai tää on pitkä ja se ei haittaa koskaan näiden videoiden tarkoitus on, että nää jää mulle muistoksi. Ja että mun perhe ja kaverit voi katsoa mun seikkailua. Joten kiitos kun katsoitte. Ja toivottavasti tykkäsitte ja nähdään seuraavan kerran. Moikka!